vitu kielellä nää vitu ohjeistukset on? Has something that's that book called any club? Vittu kun pelästä. Oi vaan. Ja! Jättäkää vasta! Oho, pelikoot. Jättäkää vasta, tiimi. Mitä vittua? Siellä on frendi. Siellä on frendi. Frendit, kato niillä kaikki vielä. Niillä kaikki. Oi hei, niillä kaikilla, kaikilla headsetit. Mitä vittua? Hyi vittu, se tuli takaa. Hyi vittu. Kuka se on nyt? Ei, mä oon noita tuolla portailla vähän chiikaa. Ota kiinni, tohtori! Tohtori, ota kiinni! Ei tule tohtori! Tohtori! Beast! Ota kiinni, ota kiinni! Mä tässä ei, ei tarvii, ei tarvii. Mikas Shagyn suomen kielen nimi? Shaggy. Mahdollista. Se oi että oi että hetkinen toimiks tää? Se on ihanaa. No joo. Mä tein mun homma. Tää on ihan vitun OP tää tyyppi, hei hei. Ei oo. Hetkinen muutto. No ei kyllä oo. Millen sun on muuttolappu homma? Mitä? Ei, siinä lopu, siinä on täysin lape. Noniin, onko hän loput kirjoittaa tästä? Ei sun alapuolelle, alapuolelle! Ei. Toi pystyy mun mielestä slanaa, vaikka se ei pysty hyppää, mut... Se vaan ei slanaa. Just. Miten sulla muutta riittää on? Tuolla on mun mielestä slami tuolla. Tuolla on täysin slanaa, on level kolmonen. Joo, murmähän. Mun täytyy, sori. Tää oli niin vitu kiva. No sä uuratit itses mun puolesta. Ai, se ei mei paikka. Alksi, eipäs ollu kaveri. Mä varoin junaa äsken. No. Kyllä yletä muhun. Eikö osu näköjään? Ai, ollu pilkkoa oma nilkkoa, menee mennä poikkarit naamaan. Pippeli voice crack. Ai niin ja spaff niukot. Veitteli. Ai. Vittu kun niillä on kritiit. Ei mulla ainakaan. Rikki Timpa. Ei mulla ainakaan sitä krittata. Mun mielestä haaleen kun pitäis olla. Vitu paska. Mikä kävi? Reskari koittaa. Mikä kävi? Tajusitko sä mitä tosta tapahtuu? Raiskasin sen. Kaasin. Miten sinne tapahtuu? Hyytää meidät turvaa lumikallua. Minne? Ei sinne! No niin, saat avautaa Sari. Mä pääsin pois! Mä pääsin pois täältä! Sä kärryt. Oho. Vittu planeetin huono aika. Lumikka. Sä menit tekoa sieltä. Hyvästä. Ai täällä on tää kulta. Täällä on se. Johanna! Joo, siellä se oli se paikka, joo, kyllä.